show you off in Lambos out on Collins. I be No niin, hola meikäläisen nimi on Jon Ylokset ja tervetuloa uuteen videoon pari videoa, ja ne on, että mä haluan mainokset videoihin. Joo, mä odotan niin innolla, että mä saisin ne mainokset mun YouTube-videoihin, että mä saisin rahaa ja että saisin tästä työn itselleni ja joo. Näin on tännenen homma. No ette nyt näe. Siirretään pelejä kiitolevylle. Joo. Ai että mä halusin jo tästä työn itselleni. Mut en mä tiedä, tekisinkö mä kaupallista yhteistyön juttuja, mut mainosrahat kelpais. Joo. Että näin on. Minä tänä mä lauloin tonne YouTube-puolelle tunnin setin, niin kuin aina. Ja joo, ne pitäis myös vaiheessa julkaista. Tai siis laittaa kevääseen puolelle, koska tuo kevät kiertue. Mä olen jo tehnyt 5-10 jakso ehkä. Täytyy jossain vaiheessa laittaa valo päälle, kun mä aloitan kohta TikTokin livet tulille, että en ole tosko koko päivä mitä tehnyt videoita, vaikka on pitänytkin tehdä. No. On tyytyväinen, että mä sain edes livet tehtyä ensiesitykseksi. Eilen ja toissapäivän livet tehtyä uudestaan. Näin on. Joka tulee tänään kello 10 ja viiva 23.00. Alkaa livet. Tai siis ensiesitykseksi. Että näin on. Joo, mä halusin oikeesti nää mainokset tähän näihin mun videoihin. Noin, nyt on taas enemmän tilaa konsolittaa. Entäs on laajennuissakin tallennustilaa? Tää? Miks tos ollu etäkopio? En mä tiedä. Tossakin. Mä
Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro ja tilaa kanava. Jontoloks, kiitto ja kuitta ja kumartaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää uutta vuotta kaikille.